ja Pekka saa tästä. Joo. Vähän meni pannata. Oho. Miten meni? Onko tiukka reitti? On se varma. Kiva. On oikein mukava. Kerki yllätti järjestäjä. No joo, sanotaan näin, että jäi mulla urheilujuoman teko tekemättä, mutta vissiin tällä siitä vaan niin paljon kohan. Miten siellä mitä se menee? No ei oikein. No, umpista. Niin se on vissiin ihan Vielä naurattaa. Mä luulen, että se on teillä tiedossa koko roppureissu sitä. Niin. Ihan paikoin. On siellä hyviä. Elää jotkeen valehtelee, siellä ei missään kohdassa hyvin. No siihen Pienikanun kierros ainakin on tampattu hyvin. No se on tampattu, mutta siitä kun lähdetään se jokin varten, niin siellä on varmasti taas lunta ihan hulluna. Tuosta jatkuu tuonne. Tuo on aivan kova. Tulee varmaan, että se on ja miehiä. Tuo